Tyttörö sano, vai mitä cherppana? Niin, naps. Donni! Täällä on nyt tulijumalien uhrilahjat möllöttää siellä grillissä. Että mitä vursti, mitä ne hemmettiä ne nyt olikka? Ja Rontti etti kääreitä rakkiksesta. Ja sitten pekonimakkara chiini. Sitten vaan odotellaan. Odotellaan ehkä tovi, odotellaan toinenkin. Nipsu. Toisella puolella. Missä on Nipsu? Nyt se on tää toisella. Siellä on Nipsu. Sano katsojille moi. Etkö sä? Sanoko herra, siellä on moi. Istu. Maahan. Maahan. Eiku maahan. Niin. Hyvin jaksaa vielä vaikka koko päivän temmeltänyt siskojen, veljien ja enojen ja setien ja tätien ja äitin kanssa pitkin maita ja mantuja. Ei ollut äiti. Eiks pippuri ollut? Ei ollut. No täti oli ainakin. Täti. Ja veli ja sisko. Ja ukki. No, menetkö Tserppana jahtamaan? Mene jahtamaan räkättirasta, että menet. Pääset siis. Kyllä Tserppana pitäisi mahtua sieltä. Hei hei Tserppana. Mene metsästämään. Hei hei. Tuo isille paisti.